Koulumaailmassa nykyisin niin opiskelijat on monta kertaa niitä, keiltä meillä on paljon opittavaa, etenkin tuolla digipuolella, ja sä oot töissä koulussa. Minkälaisissa tehtävissä? Mä oon siis Vuorenmäen koulun luokanopettaja, opetan 3. luokkaa ja meillä alkoi opettajilla tämmöinen digiajan opettajakoulutus. Ja meidän piti siellä kehitellä sitten hanketta meidän omalle koululle. Ja kehiteltiin sitten muutamien opettajien ja rehtorin Esa Kukkasniemen kanssa tämmöinen digiassarikoulutus. Eli valittiin sieltä muutama tämmöinen sisältö, mitä meidän koulussa voitaisiin opettaa tietotekniikasta ja sosiaalista mediasta. Ja päätettiin sitten jalkauttaa tämä niin, että kun opettajat usein ovat vähän oppilaita jäljessä siinä mielessä, että oppilaat on jo ehtineet paljon enemmän saada kokemusta netistä ja tietoturvasta ja kaikesta kuin opettajat, niin tehtiin sillä lailla, että muutamille oppilaille annettiin tämmöistä lyhyttä koulutusta. Siinä oli sisältönä perustettiin blogiassarikoulutus, että muutamat oppilaat voivat olla opettajan apuna antamassa blogitietoutta jakamassa. Sitten oli tietoturva, tämmöistä, anteeksi, nyt mä sanon väärin, siis tiedonhaku, joo. Tiedonhakuun tämmöistä koulutusta, sitten digikameraan koulutusta, sitten ihan tämmöistä perus Wordia. Unohinko mä jotain? Toivottavasti en, mutta kuitenkin jokaiselle niin kuin tämmöiselle pienelle porukalle annettiin sitä mahdollisuus, että käyttävät sitä omaa tietoaan siinä hyväksi. Ja tietenkin tässä pitää muistaa, että opettajalla on se kasvatusvastuu, että opettaja on sitten se, joka opettaa, mutta että hän saa sitten myöskin apua näiltä, jotka on assistentteina. Onko teillä jotain ihan konkreettisia uusia juttuja syntynyt tämän kautta, että onko blogia perustettu tai? Joo, siis siellä on blogeja perustettu ja siitä keskustellaan paljon opettajien kanssa ja vanhempienkin, että pidetäänkö nämä julkisina vai miten näiden kanssa tehdään, mutta siellä on kaikenlaista kevätseurantablogia ja kaikkea jännää ja on pyritty nyt sitten tämän toukokuun aikana jalkauttaa näitä assistentteja niin, että niitä näkyisi jo siellä luokissa ja sitten ensi syksynä jatkuu, että heitä voi sitten nykästä hihasta ja tilata sinne opettajan luokkaan apulaiseksi. Miten sitä on otettu oppilaiden puolesta vastaan, niin onko ollut hirveästi hakijoita vai onko siinä arasteltu vielä, että no uskallanko mä hakea tuollaiseen? Hakijoita oli paljon, kyllä, että me tehtiin sitten loppujen lopuksi ihan tämmöinen, että pieni tämmöinen, että kerro, että miksi juuri sinä voisit haluta tai miksi juuri sinä olisit hyvä tämmöiseksi assistentiksi, että siellä sitten oppilaat kirjoitti hyvin hienosti, että miksi hän voisi just olla avuksi, että niin kuin tutustui samalla sit oppilaisiinkin ja heidän tietoihinsa ja taitoihinsa, mikä oli tosi mukava.